Salibändin piirtotyökalu. Tällä videolla käydään läpi salibändin piirtotyökalun perustoiminnallisuudet. Katsotaan ensimmäiseksi objektit välilehteä. Täältä löytyvät kaikki tärkeimmät yksittäiset objektit, kuten pelaajat eri symboleilla ja kirjaimilla, valmentajat, mailat, pallot, keilat ja maalit. Klikkaa haluamaasi objektia ja pidä hiiren painike pohjassa, raahaa objekti kentälle ja pudota se haluamaasi kohtaan vapauttamalla hiiren painike. Voit klikata objekteja kentällä uudestaan, jolloin valitsemasi objekti näkyy aina korostettuna ympyrän sisäpuolella. Objektit välilehdestä löytyvät myös korostusalueet. Jos haluat korostaa piirtämästäsi harjoitteesta tai kentän alueesta joitakin kohtia. Voit valita korostusvärin kentän alapuolella olevasta värivalikosta. Toiminnat välilehdestä löydät liikkumista kuvaavat viivasymbolit, syöttöviivat ja laukaisusymbolin sekä muita yksittäisiä symboleita, joita voit liittää viivoihin kuvaamaan toimintoja kentällä paremmin. Liikkumista ja syöttöä kuvaavat viivat ovat liikuteltavissa kentällä sekä 2 että 3 pisteen viivoin. Kaukalon välilehdestä voit valita erilaisia kenttäpohjia piirtämillesi harjoitteille. Käytössäsi on koko kentän lisäksi puolikkaita kenttiä, zoomattu maalin edusta-alue sekä tyhjä kentän pohja. Voit poistaa kentältä objekteja ja toimintaa kuvaavia viivoja valitsemalla kyseisen merkin, jonka haluat poistaa, ja klikkaamalla kentän alapuolella olevasta roskakorista. Tällöin valitsemasi merkki häviää kentältä. Voit kääntää ja pyörittää objekteja rotaatiopainikkeista kentän alapuolelta. Klikkaamalla kerran objektit kääntyvät asteittain hieman. Pitämällä rotaatiopainiketta pohjassa koko ajan objektit kääntyvät vauhdikkaammin pysähtyen hetkeksi automaattisesti aina 90 asteen käännöksen jälkeen. Mailapainiketta klikkaamalla pystyt lisäämään pelaajasymboleihin mailan tai ottamaan sen pois. Yläpuolella olevasta painikkeesta voit vaihtaa pelaajan kätisyyttä. Jos haluat numeroida pelaajia, voit valita pelaajille numeroita kentän alhaalta numerovalikosta. Tai jos haluat muuttaa objektien tai toimintaa kuvaavien viivojen väriä, voit muuttaa niitä valitsemalla uuden värin kentän alapuolella olevasta värivalikosta. Näillä kentän alapuolella olevilla editointipainikkeilla pystyt muokkaamaan toimintaa kuvaavia viivoja, jotka olet jo raahannut kentälle. Voit vaihtaa liikkumista kuvaavia viivoja, muuttaa viivojen päitä etsimällä haluamasi symbolin, vaihtaa viivan kaarroksen teräväksi kulmaksi tai päinvastoin. Kun olet saanut valmiiksi harjoitepiirroksen, voit kirjoittaa harjoitteelle oman otsikon sekä kuvauksen ydinkohtineen. Tämän jälkeen voit tallentaa harjoitteen teksteineen haluamaasi kansioon.